Se on morjesta ja tervetuloa seuraamaan Olympia-vlogia. Sitten tulee ängeli. Tässä meidän Suomi-kämpän eessä. Tuossa on meidän sisäänkäynti. Täällä on myös irlantilaisia tässä muutama, mutta niitä on ihan vaan tosi vähän. Tän näköinen rakennus. Tosiaan siinä on toimistotilat, siellä on pääjohtajat on siellä ja sieltä saa aina apua jos tarvii. Vähän tästä kämpiltä meille. Noniin, nyt ollaan täällä missä me asutaan. Tää on Suomi-talon 4. kerros, eli ihan ylimmässä kerroksessa ollaan. Tässä on meidän kämppiä. Virtasen Mikko asuu tossa vaan, coachi Joni on 40, Remi Iivo ainakin tuo perällä ja Katrikin taisi olla tossa. Tässä on aika paljon meitä, itse asiassa ei täällä siis muita asukkaan kuin suomalaisia, mutta maastohiihtäjät on tässä ja meikäläinen asuu tässä 409. Tähän toimii avaimena tämmönen joku jännä pahviläpyskä. Ja siis tää on jännä kun tän avaa. Mitä puhuu aina jotain Kiinaa. Ei mitään hajua, mitä se sanoo. Se varmaan sanoo jotakin, että tervetuloa tätäkin. Jotakin peremmällä. Kämppä on melkein ainoita paikkoja ehkä suoritusten lisäksi, missä ei tarvitse pitää maskia. Siis tuolla on tietenkin ihan normaalia, mutta täällä saa aina laskea maskin pois. Tästä on pakko sanoa, että tää on semmonen, että tää on pakko olla koko ajan matkas mukana, koska tää on vähän niinku semmonen ei nyt passi, mutta tavallaan mihinkään ei pääse ilman tätä, ei edes syömään, ei niinku busseihin, ei kisapaikalle. No täällä tietenkin meidän Suomi-talossa voi kulkea ilman tätä, mutta mun mielestä tää on ehkä hyvä olla ihan aina mukana. Joo, tän näköinen on nyt kämppä. Mä nyt vähän feikkasin, oon mä tässä nyt jo päivän ollut, mutta tällainen kiva, mun mielestä plakaati oli tässä ihan siistin näköinen. Ja sit sänky on ihan hyvä. Tää on kaikin puolin ihan näpsäkkä. Meillä on myös yläkerta. Mulla ei ole kyllä siellä yhtään mitään siellä yläkerrassa. On hyvä, että semmonenkin löytyy. Sitten mun mielestä tämän kämpän kaikista hienoin juttu on tämä moottoroitu sänky. Näyttää siitä, että mä nousin tästä. Otas nouseeksi jalat. Oi. Aika hitaasti kyllä nousee, mutta nousee kumminkin. Se oli hauska juttu, kun tuli tänne sisälle, niin täällä oli 10 astetta lämmintä. Tää on tämmönen termostaatti. Siis tätä ei niinku, täällä on kiinalaiset, tuossa on lukon kuva. Kiinalaiset pistänyt lukkoon ne systeemit, niin ei oo pystynyt laittamaan lämpöä. Nyt täällä on 20.8, koska mulla on tommonen, jos näette, niin tommonen pikku lisäpatteri tossa ikkuna eessä. Mut siis oikeesti täällä oli 10 astetta, kun mä tulin, ikkunat auki. Ja eka yö oli silleen, kun ei ollut lisäpatteria, niin oli joku ehkä 15-16. Kerrasto päällä meni yö. Vipo en laittanut, mutta olisi ehkä kannattanut kyllä laittaa. On vähän vaiheessa nämä hommat vissiin ollut tässä ennen meidän tuloa. Sitten vessa. Niin, siis mitään isoa aamukakkaa tänne ei voi vääntää, koska vessa on saman tien tukossa. Toi on semmonen, että sinne kun ihan pikku pökäleen päästään ja pistää paperia perään, niin ei varmasti mene läpi tuolta. Pitää semmonen 2-3 kertaa varmaan vääntää toi vetosysteemi tosta, että se niinku menee sinne jonnekin putkista. Se on vissiin koko ton talon ongelma. Remillä oli tossa vähän isompia ongelmia. Ehkä siitä vähän myöhemmin lisää, mutta joutui ihan siivouspuuhin, kun ei pytty vetänyt. Täällä on sitten tämmönen joku hirveä tohotin päällä koko ajan, että pysyy kämpässä lämpö, mutta ihan kiva. Kyllä tässä niinku ei valittamista. Sanotaan, että ehkä alkuun oli pieni semmonen järkytys, kun oli tosiaan kylmä ja vessat ei toiminut ja kaikkea tollasta. Nyt kun tässä on oltu, niin kyllä tää nyt kämppä on niinku lämmennyt ja kaikki on hyvin. Mutta mä oon vähän jo levittäytynyt tänne tosiaan etelässä. En oo ihan justiinsa tullut. Kaikkihan ei oo sitä, miltä ne näyttää. Mikäs se on? Siellä on joku kiinalaisten hallintapaneeli, ne varmaan tutkii meitä täällä. Sähkökaappihan se oli. Aika hyvin peilotettu kyllä. On muuten pikkusen suokkeista. Aika ovela. Harmittaa, kun ei tullut otettu Xboxia mukaan. Olisi aika hyvä töllöily tosta vähän jauhaa Xboxia, mutta menee se aika ilmankin. Hyvin on kyllä saanut kassitkin jo tohon kuntoon, että
sen kun avaa kerran, niin se on heti ton näköinen. Ihan saman tien. Se on jännä juttu. Mielenkiintoinen kaappi. Mikä se on? Varmaan kuin tämmönen suojamaski. Niin. Mysteeris näköinen boksi. Mä voisin vähän palata tuohon meidän matkustukseen. Se oli aika pitkä prosessi. Lähettiin 15.30 Hiltonista Helsingistä ja vetiin kamat siihen terminaaliin ja 6 piti lähteä kone. No se oli pari tuntia myöhässä. Ei siinä mitään. Kaikki oli vielä ihan ok silleen, että innoissaan reissusta ja jes, näin poispäin. No sitten kun päästiin perille sitten, kello oli varmaan 10 tätä paikallista aikaa, eli tavallaan siinä oli niinku yö niinku menty yli tavallaan ja porukka yritti nukkua siinä lentokoneessa. Itse nukuin ehkä joku tunnin, vähän reilu 2 tuntia. Tosi surkeata unta kylläkin, mutta vähän sai kuitenkin silmiin kiinni siinä vaiheessa, koska tiesi, että sitten täällä Kiinassa piti valvoa se koko päivän, että se vie tavallaan iltaan sitten ja pääsee täällä niinku normaaliin aikaan nukkumaan ja siten tavallaan pystyisi sitten kääntämään sen rytminkin parhaiten kohdalle. No sitten Kiinassa kun päästiin aamulla perille sinne, niin siinä oli vähän odottelua alkuun, ei kukaan oikein tiennyt, että mitä tulee tapahtumaan. Ja oikeastaan seuraavaksi olikin sitten semmoinen tullitarkastus siinä ja jotakin lippuslappusia siinä piti ottaa ja QR-koodeja oli sun muuta. Ja kun mentiin siitä läpi, niin oli muistaakseni oli koronatesti siinä heti siihen perään. Ja no se oli aika nopea, ei ollut pahaakaan, että ihan perusjuttu. Niitä tiskejä oli ihan älytön määrä siinä, missä nyt testejä otettiin. Sen jälkeen mentiin passitarkastukseen ja siinä oli myös toi akkreditointikortti, mikä piti olla valmiudessa ja siinä kesti kyllä kauan. Et siinä oli ihan hälytön jono ja niitä tiskejä oli todella vähän. Siinä seistiin varmaan joku 1-2 tuntia jopa, en muista ihan tarkalleen. Mutta todellisuudessa varmaan joku 3-4 tuntia oli mennyt kaikissa näissä hässäköissä, kun oli odoteltu vaan ja jotakin asiakirjojen tarkasteluita ja se koronatesti tosiaan. No sitten mentiin siihen pihalle seuraavaksi, siellä oli kaikki laukut lentokoneen vieressä. Siinä ei nyt ihan kiitoradalla ollut, mutta oli siinä kuitenkin niin kuin pihamaalla ja asfaltilla ja busseja. Oli monta kappaletta siinä, mutta yksikään bussi ei lähtenyt liikkeelle, että kukaan ei oikein tiennyt, että mihin siinä piti mennä. Ja melkoinen kaos oli siinä vaiheessa kyllä menossa, mutta lopulta sitten joku hoiti homman ja osasi ohjeistaa meidät oikeaan bussiin ja kamat kyytiin ja menoksi. Päästiin liikkeelle sitten siitä. Bussimatka oli ehkä 3 tuntia, mutta se venyi meilläkin muistaakseni vähän pidemmäksi siinä, että ei ollut kyllä ajantajusta enää mitään kärryjä, mutta kauan sekin kesti. Ja poliisi saattoi ja oli, liikennettä ei missään, mutta silti köröteltiin kyllä aika hiljaa, että ei kiirettä ei kuitenkaan ollut. Pari pysähdystäkin oli siinä matkalla ja ne oli kyllä mielenkiintoisia pysähdyksiä, että siinä niinku, kyllä aika tarkkaan katsottiin, että mihin me liikuttiin ja mitä tehtiin sun muuta, mutta piti pitää pari pysähdystä kuitenkin tuommoiselle lyhyemmällekin matkalle. Perille päästiin sitten joskus 8 aikaa illalla tätä paikallista aikaa. Aika väsyneitä oltiin kaikkia. Äkkiä vaan kamat huoneeseen ja syömään siitä päivällistä ja sitten nukkuu, että oli aika väsynyttä porukkaa kuitenkin. Hyvin meni silleen matka kuitenkin, että päästiin perille ja mitään sen suurempia, no siis ainut mikä ongelma oli tietenkin, että se kesti ihan älyttömän kauan, mutta muuten selvittiin, että kamat taisi kaikille tulla kuitenkin niin kuin sitten myöhään illalla tai niin kuin myöhäisillaan mennessä sitten ja näin poispäin, että ei tässä nyt sinänsä niin kuin mitään dramaattista kuitenkaan ollut, koska kisoihin ihan vielä paljon aikaa, niin kaikki on kuitenkin ihan jees. Lähdetään vähän hölkälle ja salille. Eka kertaa täällä salille. Täällä on hienot nimikyltit tullut. Näyttää tuon meikäläisenkin kyltin. Siinä se on. Mikko. Turvallista olla täällä. Näitä ne liikkuu täällä niinku vähän väliin. Laurin kanssa juoksen hetken ja sit mä lähden salille ja sä jatkat vissiin juoksemista. Juu, mä jatkan juoksu. On paljon tullut kysymyksiä, että missä Remi Lindholmin videoita ja miksei Remi Lindholmi tehdään vlogia. On ollut hiljasta sun kanavalla. Joo, no ei oo oikein selitystä kyllä. Että Ei oo vaan kiinnostanut enää. ei oo. Eikä mä jaksa muokata niitä. Se on ihan persestä editoida. Niinhän se on. Se on kyllä kaikista raskain homma. Nyt on hazardi. Täällä ei pitänyt sataa missään vaiheessa lunta, mutta nyt tulee. Ja onkohan tääkin joku tää on varmaan joku trikki, että niillä on joku lumetuslaitteet tuolla katoilla. Tää on se Valtteri myrsky. Maski voi ottaa onneksi tässä pois. Se on jännä täällä, että aina kun
noita kiinalaisia näkee täällä, niin ne kuvaa aina. Aina. Mä en tiedä mitä ne kuvaa vai... Että onko ne jotenkin samalla, että jos ei sitä kuvattu, niin sitä ei tapahtunut vai onko ne vaan niin ihmeessä näistä kisoista, mutta... Niillä on kyllä pakko olla melkoinen database täällä jossakin. Ne saa ne kaikki videot taltiin. Täällä on niin paljon vapaata. Niin jo. Jep. Tähän oli liukas. Tämähän on helvetin liukas. Meinattiin tuoda tähän vähän tässä on store. Niin joku päivä shoppailee. Olisiko huomenna tai... Tääkin kuvaa tässä. Mä en tiedä mitä se kuvaa tässä. Toisaalta se varmaan ajattelee, että mitä mä kuvaan tässä, mutta näin se vaan menee. Vlogia Remi Lindholmin tyyli. Parikymmentä minuuttia hölkkää ja nyt olisi tarkoitus tehdä vähän... Kato Maro! Tarkoitus tehdä vähän hyppyjä tuohon portaisiin. Sitten salille tonne alakertaan. Ja tää on oikeastaan nyt ainoita reenejä, mitä meikäläinen periaatteessa virallisesti saisi niinku kuvata. Niin katsotaan nyt mitä tästä reenistä tulee sitten. Remi lähti tonne... En tiedä oikeastaan mihin se lähti. Lähtikö se tonne isolle salille, mutta mä menisin mennä tuohon meidän yhteisölle. Suomi-salille niin sanotusti. Itse asiassa mun pitäisi odottaa, että tämä kaveri putsaa nämä portaat, niin mun on hyvä tehdä tähän selkeä hyppy. Taitan tehdä tähän sit vähän liikkuvuutta ensin. Antaa ton putsata noin ensiksi. Pitää laittaa kohta kaverille vähän vauhtia. Mä tein tossa 10 minuuttia liikkuvuutta ja koordinaatiota äsken. Ja siinä ajassa tuo kaveri pääsi tossa 4 porrasta eteenpäin. Täytyy sanoa, että aika kova suoritus. Mä väitän, että mua olisi vetänyt ton ehkä johonkin minuuttiin ton yhden portaikon tosta. Niinku kunnolla tohisten harjan kanssa. Ei voi mennä, tässä on niinku sentti ehkä lunta tällä hetkellä tullut. Se on. Ei oo hoppua tällä näköjään noilla. Työ tehdään huolella. Tässä on kiva vasta hyppiä tohon noin puhtaille portaille. Loikat tehty. Oli aika jännä tilanne tossa, kun olin tekemässä noita porrashyppyjä, niin yhtäkkiä siinä oli siis 2 niitä kavereita, jotka putsas ja yksi seisoi siinä. Se yhtäkkiä näytti mulle joku translatori tai joku vastaava. Se näytti mulle vaan tekstiä, että you should leave, it's too dangerous. Mä en tiedä, tarkoittiko se niinku mun noita hyppyjä, että ne oli jotenkin niinku vaarallisia tossa portailla tai jotenkin tuli joku liukkaat vai meinasko sitä, että mä treenasin siinä ilman maskia vai? No aika mielenkiintoisia juttuja, mutta en tiedä, ehkä se tarkoitti sitä maskia sitten, en tiedä. Kai se mun oma juttu, jos mä hypin tuolla tai liukastun tai jotakin, mutta en tiedä, jännä juttu. Mä menen nyt seuraavaksi salille tonne. Haetaan jonski vaan jos matkaa. No, kulkeeko? Ihan mukavaa homma. Siistejä sisältöitä. Lähdetäänkö salille? Täältä tää näyttää. Leuvavetoa pystyy tossa tekemään ja on levytanko ja painot, että pystyy vähän tekemään kyykkyä ja penaa ja sen semmoista. Ja niin ei kuule, se on nykyään vaan AirPods. Koree. Nyt on kyllä hardcore. Ole vielä. 35. Mä haluan saada videolle semmosen... No mikä siinä on? Vedä nyt. Olympialaisten kynnyksellä sen voimat hävisi. Niin siinä kävi, että just ennen kauden tärkeimpiä kisoja, niin kaikki voimat lähti. Toi varmaan kun se tulee sinne jotenkin sinne selälle, että se heijari tavallaan sinne. Se alastaan suhteessa tuolla repulla. Aika itseluottamus niinku ihan nolliin, kun on tälläkin
Ei 20 pysty varmaan vetämään. Mä voisin nyt näyttää, että mitä me ollaan saatu kisajärjestäjiltä. Aina sitä tulee jonkinnäköistä roinaa. Eikä ehkä ihan pelkkää roinaakaan, mutta olympialaisiin kuuluu aina kaikkea tällaista ylimääräistä härpäkettä. Tämmönen reppu oli tässä sängyllä, kun mä tulin. Katsotaan. Mitäköhän täällä on? Kiinalaisten tekemä maalaus. Joo. En tiedä, pääseekö kotona seinälle. Katsotaan. Oli hienosti, se oli pakattu tämmöiseen jutskaan. Lisää jotakin maalauksia. Kisamaskotti. Olympialaisten pinssi. Pinssithän on kova juttu täällä. Täällähän porukka vaihtaa pinssejä hirveästi ja se on se päivä. Sieltä löytyy vielä tämmönen valtava säkki. Tuoksuja ainakin tulee. Palasaippua. Täytyy ottaa käyttöön. Mä oon vetänyt suihkusaippualla tässä yhden päivän, niin mennään nyt palasaippua jatkossa. Käsidesiä, hyödyllistä. Jotakin naamarasvoja ja puhdistusaineita. Sitten paikallinen Head and Shoulders. Näyttäisi ainakin siltä. Eikä sieltä tuli ihan aito Head and Shoulders. Total Damage Care. Joku tällainen. Kiinalaiset on antanut meille omia juttuja, niin ei tarvinnut kotoa tuoda niin paljon mukana. Sitten olisi varmaan, koska tää varmaan hammastahana. Joo. Kresti. No, mutta mulla on kyllä ihan oma mukana. Harjakin löytyy, mutta sekin on kyllä omasta takaa. Sitten jos alkaa henki haisee pahalle, niin on ihan suuvettäkin näköjään laitettu. Ja tämä on tärkeä. Sieltä tuli kiinalainen pyykinpesujauhe. Pyykki joutuu kyllä pestä varmaan noin olympiakomitean pitkät paidat ja hupparit sun muut takit kyllä riittää, mutta teepaidat ja bokserit ja sukat kyllä tulee loppuun jossain kohtaa käsiin, niin on ihan hyvä käydä vähän pesulla välillä. Ja kirjekuori. Luketaan nyt vielä sekin, mitä siellä. Toivottavasti olisi helkkaristi rahaa. Täällä on tuossa selitetty, että mitä täältä löytyy tosta laukusta. Sitten toi seuraava, katsotaan mitä sieltä löytyy. Samsungin pussi. Samsungin luuri. Mikä sitä nyt oli? Sitten Galaxy Budget. Varmaan niinku AirBudget, mutta onkin Galaxy Budget. Melkein. Suojakuori ja niitä on noille AirBudseille, ei kun mikä siis Galaxy Budseille, en tiedä. Kato siellä on Terhon Emma. Tuo puhelinhan on aika siisti. Vissiin ihan kallis puhelin. Harmi vaan, että mä en tiedä perhana kun mä oon omenan käyttäjä, niin ei tuu itselle ehkä laitettua käyttöön, mutta kyllä mä sille jotakin käyttöä keksin sitten. Niin vaikka kakkosluuriksi, että voi 2 puhelinta pitää sitten mukana. Ainakin noilla tarkenee täällä, että jos on vaikka hampuharja unohtunut kotiin, niin ei tarvitse vetää keltaisilla hampailla reissuun loppuun. Tänään piti olla eka tehopäivä Kiinassa, mutta ei olekaan, koska ihan puskista hirveä lumimyrsky. Alkoi tossa eilen ja koko aika tulee vaan lisää ja tuulee ihan hemmetisti. Ja on kyllä Mielestäni joku eilen just sanoi tuossa, kun tultiin stadionilta, että täällä ei ikinä sada. Ollaan niin kaukana merestä, että ei ikinä ei sada. Niin kas kumma, että se alkoi just silloin sataa. Siellä on kuulemma nyt niin paljon tuiskuttanut lunta, että Pertsalatu ei ole enää ollenkaan jäljellä, että ne on ihan ummessa. Ja ainut ne se voisi tehdä sitten, jos vapaa mutta tehdään nyt kuitenkin tänään Pertsalla, niin mennään matolle hiihtää tuohon alas. Siellä on kuitenkin tulos 2 hyvää vapaa tehoharjoitusta ennen kisaa. Ei ruveta nyt vaihtaa tätäkin sitten vapaalle, että ei tule liikaa sitä skeittiä. Aika ainakin on, että mulla oli vasta 15.30 taisi olla matto. Niin tässä nyt varmaan hetken rötväilee. Sitten lähden vähän pikku hölkälle ja varmaan lounaskin pitäisi syödä vielä ensin ja sitten vasta matolle hiihtää. 3 kertaa 10 minä VK. Remi on tehnyt jo oman reeninsä. Mä aloitan kohta. Mä menen tuohon isolle matolle. Ja Mä snappailen tässä samalla, ei vittu näyttää tuota. oliko jotain härskiä? Ei vittu laittaa dinkkikkeen. Joo. Tosiaan matolla nyt kun ei pysty ulkoon tekemään, niin tuiskunut ladut umpeen, että tehdään tässä, mutta mikäs tässä kun meillä on hyvät tilat, niin oikein hyvä Remi saa.
No miltä se nyt tuntuu, kun on 3 astetta lämmintä ja laitat sitten kaikista paksuimmaltakin pipotti No ei täällä liian kylmä ainakaan. No ei se mitään, mä tein saman virheen. Eikö tossa ole sulla? Tuolla on pääovi, tosta ei pääse. Okei. Okay. Niin kuin täällä on kaikki loogisesti, että tuossa olisi suora ovi siihen, mutta on kuitenkin tehty, mutta siitä ei voi kulua. Kyllä. Kierretään täällä. Käyn heittää ekaa kertaa vähän pyykkiä koneeseen. Katsotaan miten tuo homma toimii. Jonkun kiinalaiset pesukoneet, superpesukoneet. Niitä joudutte ite pesää, kun Katri kävi mun pyykit pesää. Joo, mä joudun ite pesää. On se helppoa sulle. Tämmönen samanlainen laitehan on tulossa länsimaalaisiin yökerhoihin, että se näyttää nimeä ja miehen pankkitilin saldoa saman tien, niin naisilla on paljon helpompi katsoa sitten suoraan, niin kuin, että kenen kanssa on rakkautta ensi silmäyksellä. Ja kuka saa nauramaan. Eli mulla ei olisi yhtään 36,1 näyttää mulla tossa. Sulla on, meillä on sama. Näytti muuten tossa, kun yhdessä paikassa niin 32 ja ne näytti peukkua, että se on Eiköhän ne riitä. Kato monta naamaa meillä tuli tonne alas. Se on pelkki. Joo. Jos sä teet jotain pahoja juttuja, niin sä tonne sitten. Mä en oo muuten ikinä käynyt tässä mestassa ennen. Ja tuolla on jotakin pilispöytiä ja tuolla on pingistä ja kaappeja, mistä ei ole avaa. Pesula pitäisi nyt löytää jostain. Siellä. Joo, ei oo palvelua täällä. Hiihen. Ei tarvi. Eikö tarvi? Ei, täällä on annostelee itsestään. No voi perkele. Turhaa hommaa teit. Ihan turhaa tehdä. Kai tässä voi valkoiset pestä samaan aikaan. Mulla on nyt Voi, se on joku. housut, teepaitoja 3 ja kalsareita on mennyt aika mukavasti. Monenko päivän pyykit tossa on? Monta päivää mulla on ollut täällä? Joku 6 vai 5. Niin. Tuohan on semmonen kone, että se niinku erottaa milloin on valkia ja milloin niin se vesi tavallaan niinku pesee eri lailla. Joo. Ei on tässä nyt niinku kalsonkeja on mennyt niinku sille ehkä 1 päivää niinku vähintään. Kato, sun pyykinpesiä tuli. No ne, Remikin kalsarit on pesty. On, no niin On. hyvä. Onko noin ruskeat raidatkin lähtenyt? En tiedä, toivottavasti ei levinnyt mun vaatteisiin, kun joutuu laittaa samaan koneeseen. Mitä sä oot laittanut? Kyllähän me urheilumiehinä Sports. laitoin, että Sport. Pistetään. Onko se nyt, kato, hei, eikö se on tuolla 40 astetta? Joo. Mä katsoin ensin, että lukee 95 asteinen vesi, että aika tiukka. 40 astetta. Joo. 900 kierrosta, saako tähän enempää? Mä olisin voinut laittaa vähän lisää spinniä tohon. No, se on nyt sitten siinä. Nonni, se lähti nyt sinne. Minkäs sait? Mikä toi on? En mä tiedä. Kato, siinä on koodi X47. Sillä saat kato hakijan. Ja se on nyt sitten, mä muistan nyt varmasti. Että Ja sitten kun on rundannut, niin tuossa on kuivuria sama homma. onko mulla mennyt rikki tää? Joo, se hajoaa. Oi jumalauta. Kauan tää Katri pyöri? Tää oli tunti 20, sporttipesu. Okei. Tunti 20. Joo, mulla on itellä Suomessa niin onko se 56 minuuttia toi sporttipesu, mutta täällä on näköjään vähän Mulla hitaampaa. on 25 minuuttia, täällä se on tunti 20. Joo. Kyllä se punainen nappi, niin menee Jullelle muuten liikaa töitä. Pistä vaan pois. Pyykit on nyt laitettu ja seuraavaksi mennään syömään, niin katsotaan vähän, että minkälainen ruoka siellä on. Ollaan nyt tässä jo kohta sen viikon verran, no ei nyt ihan viikkoa, mutta niinku 5-6 päivää, että ollaan keretty sitä syömään, niin pystyy vähän näyttää, että mitä kaikki sieltä löytyy. Siinä se nyt on. Ruokala. Sisälle vain. Ai. Masu on nyt täynnä ja sit seuraavaksi käydään vähän ostoksilla. Tossa on tommonen pikkunen ostoskylä, niin käydään kattoo, että löytyisikö sieltä mitään mukavaa. Tuolla on vissiin vähän kaikenlaisia kauppoja. En mä oikein tarvi mitään, mutta jos jotain hienoa löytyy, niin ostan pois. Kyllä, koska massi on päällä. On tää kyllä kaunis päivä tänään. Pitäis aurinkolasit melkein olla. Niin pitäisi. Siitä vaan. Tässähän mä niitä hyppyjä silloin tein 1 päivä. Nyt on portaatkin putsattu. Ei tarvi muuten näyttää akkreditointia, kun nyt kun mennään tonne alas, mutta kun tulee takaisin ylös, niin Juu, ne varmaan ajattelee, että me ollaan teleportattu tonne alas keskelle jostakin ja sitten tullaan ilman akkreditointia ja yritetään tonne niin ylös. kun alas pääsee ilman akkreditointia. Niin, tossa on tämmönen yleinen kuvausmesta. Siinä on varmaan muutama kuva otettu näiden kisojen aikana.
tosiaan joku ihmettelee, että mitä mä täällä vaan pyörin ja hengailen, niin mulla on lepopäivä tänään. Kävin tossa Remin kanssa juokse puoli tuntia aamusta ja nyt on aika vähän katsella paikkoja. En ole hirveästi ehtinyt vielä käydä näissä, niin käydään nyt. No mä kävin tuolla eilen, toi on ihan paskakauppa. Okei, no ei mennä sinne. Täällähän nyt ei vielä kokista hirveästi löydy mistään, niin pitäisikö käydä hakemassa? Käyppä kysymässä sponssit sieltä. Siis vittu, kokista on niinku oikeesti ihan joka nurkassa. Sitä on niinku jokaisesta automaatista. Aina kun hakee burgerin, siis no aina, no niillä muutamilla kerralla kun hakenut, siellä tulee kokista. Samalla sit voi välttyä tuolta kokikselta. Mä en kyllä juo aina ikinä kokista reissuja. Tästä näkyy aika hyvin, me ollaan tuolta kävelty, niin Suomen majoitus on kyllä tosiaan, niin se on kyllä hienosti tossa esillä. Hello! Maybe later! Hello. Hello. Mulla Sulla? on ihan ylänurkassa ton Irlannin lipun yläpuolella. Juu. Sä oot niinku irkkujen kanssa siellä. Joo, varmaan McGregor alakerrassa. Mutta täytyy sanoa, että kukaan muu ei ole näin hyvin esillä kuin me. Kenelläkään mulla ei ole noin hyvin niin näkyvillä noin liput tai tekkö. No on aika tommosia, kun tonnekin kattoo, niin eihän tosta nyt tiedä kuka tossakin niinku asuu. Suomi on kyllä. Pitäisikö käydä tässä kaupassa? Joo, pitää mennä tuolta toiselta puolelta sisään. Meni eilen väärästä ovesta, niin tuli Ai jaa. sanomasta. Mutta tää on ainakin niinku tohon meidän pitää. Toi oli se juttu, miksi me tänne tultiin. Joo, ei ostettu mitään sieltä. Oli niin paljon kaikkea krääsää, että ei vaan niinku. Tuli semmonen niinku paha olo, kun katsoi niitä kaikkea. Sitten alkoi ärsyttää, kun ei saanut kuvatakaan. Tultiin pois sieltä. Aika kallistakin oli kyllä. Juu. Teepaita joku reilu 25 €. No se on semmonen matkamuistohinta siitä, vaikka se oli ruiskutettu täyteen sitä desinfiointiainetta ja se oli täynnä semmosia laikkuja. Joo, se oli semmonen kauppareissu se ja Kuitenkin loppureissusta ostamme paidat, kun ei oo muutenkaan ostaa. Niin, sitäpä se on. Niin sitä käy. Hei, kiitti kun katsoit meidän videon. Mä palaan täältä Pekingistä. Muutama päivä enää sprinttiin aikaa, joten mä en vitti enää kuvata siitä, koska mä ajattelin keskittyä siihen kisaan. Niin vaikka olisi varmasti ihan kiva nähdä, miltä se näyttää. Kisapäivän jännitykset sun muut. Ei ole käytetty kameraakaan vielä kertaa katsoa stadionilla, joten olisi vähän kiva nähdä, miten sieltäkin näyttää. Joten muista pistää peukku ylös, jos tää oli sun mielestä hyvä video. Ja tilata kanava, jos et ole vielä tilannut, koska lisää videoita tulossa. Moro!